Tervetuloa Rentan hiihtokouluun. Minun nimi on Laura. Tässä jaksossa käydään läpi tasatyönnön tekniikkaa, luisteluhiihdon vasperitekniikkaa sekä muutama vinkki helpompaan ylämään hiihtoon. Aloitetaan tasatyönnöstä. Tärkeitä hiihdossa ja tasatyönnössä on meidän hiihtoasento. Viedään polvia tonne eteenpäin ja saadaan kehon painoa nojaamaan enemmän tonne suksen etuosalle kuin kantapäälle. Suksi tykkää siitä ja me päästään kevyemmin eteenpäin. Tasatyönnössä tärkeää oli myös se, että ei tehdä töitä pitkillä käsillä, vaan tuo käsiä lähemmäs sinun kehoa, pudota kyynärpäät lähelle sauvan putkea ja koko keho lähtee nojaamaan niille sauvoille. Työnnössä tärkein kohta on se, että kuinka paljon siellä saat lyötyä kerralla tonne sauvoille sinun kehon painolla. Ajattele vaikka sitä, jos siellä löysit kirveellä halon halki, niin siellä saat koko kehon painolla käyttää voimaa siihen, että saat halon halki. Kun me ollaan halkastu se halko, eli lyöty kyynärpäillä vahvasti sauvat maahan, ota köysi käsiin, aivan kun lähtisit vetämään köydellä itseäsi eteenpäin. Ajatus on se, että jos mie nyt nojaan tähän minun sauvoille ja sauvat lähtee yhtään kaatumaan tonne eteenpäin, niin silloin mie en uskalla nojata sinne minun sauvojen päälle. Kehon paino valahtaa taas taaksepäin ja silloin hiihdosta tulee raskaampaa ja hitaampaa. Eli ajatus ei olisikaan työntäminen, vaan mie lähtisin ikään kuin köydellä vetämään itseäni eteenpäin. Halon hakkuu ja veto. Halon hakkuu ja veto. Lähdetään miettimään sitä tasatyöntöä vielä sinun tunteen kautta sinun kehossa. Silloin jos meillä oli pitkät kädet edessä ja mie lyön pelkästään kämmenillä sauvaa alaspäin, niin mie saan vain pikkusen voimaa sinne työntöön. Nyt me harjoiteltiin tuomaan sauvoja lähemmäs kehoa ja kyynärpäitä lähemmäs sitä sauvan putkea. Mie sain näin paljon jo enemmän voimaa, kun minulla on pienempi vipuvarsi tuossa kädessä. Sen lisäksi, että mie lyön kyynärpäällä, mie otan vatsalihakset mukaan. Eli joka lyönnillä, kun hakkaat sitä halkoa rikki, niin saat myös vatsalihakset mukaan. Sitten kiinnitä huomiota minun jalkoihin, koska nyt minun ylävartalo tekee ainoastaan töitä. Jos mie ikään kuin vähän rojahdan sinne, niiailen sinne sauvojen päälle, niin mie saan koko minun kehon painon roikkumaan sauvojen päällä ja työnnöstä tulee paljon voimakkaampi ja vahvempi. Lähdetään rakentamaan tasatyönnöstä nyt meille luisteluhiihdon vasperitekniikkaa. Tasatyöntö ja vasperitekniikan työntö on ihan samanlaisia, mutta nyt haastavin osuus on se, että luisteluhiihdossa meidän pitää pystyä pysymään yhden suksen päällä. Tehdään sellainen harjoitus, jolla sinä koet sinun kehosta, että mistä sinä löydät just niitä tasapaino-ominaisuuksia sinun hiihtoon. Laitetaan toinen suksi ainoastaan maahan, eli kehon paino siirretään kokonaan toisen suksen päälle. Nyt jos sinä vedät jalan oikein pystyy tänne ylös, niin silloin sinun on tosi vaikea pysyä sen suksen päällä. Otetaan vähän joustan mukaan, eli lähde joustamaan sun polvella tonne eteenpäin. Silloin ei haittaa, vaikka ladussa olisi jotain, että suksi ei pysykään siististi sinun alla, vaan se vähän venkoilee siellä. Kun sinä joustat jalalla, sinun on helpompi hallita sitä suksea. Kokeillaan seuraavanlainen harjoitus. Suksi maahan ja tasatyöntö. Sitten vaihdetaan toiselle sukselle ja tasatyöntö. Ja lähdetään kokeilemaan, miten me pysyttäisiin pystyssä siellä suksella. Eli suksi maahan, tasatyöntö, suksi maahan, työntö. Suksi maahan, työntö, suksi maahan, työntö. Suksi maahan, työntö, suksi maahan, työntö. Yhdellä suksella pysyminen on se hankalin juttu hiihdossa, joten tätä harjoitusta sun kannattaa kokeilla useasti omalla lenkillä. Siihen voi tulla perinteisen ladulla, koska latu hieman tukee sitä sinun suksea, mutta sitten kun olo tuntuu taitavammalta, niin siihen voit tämän saman harjoituksen tehdä tuossa luisteluhiihtopaanalla. Nyt jos tuli semmoinen olo, että tämä ei onnistu ollenkaan, että mun tasapaino ei pidä, niin huolehdi siitä, että se jalka jousittaa. Sen jälkeen ajattele, että teet tosi pieniä liikkeitä. Jos siellä yhtään levität käsiä liikaa eteen tai liikaa taakse, niin sinulle tulee heti horjumista sen suksen päällä ja siellä on tosi vaikea pysyä. Eli aloita tosi pienistä liikkeistä. Minun nyrkit ei mene juuri napaa alemmas, eli älä työnnä tonne reisiin saakka, koska täällä tulee horjuminen, vaan tehdään tämmöistä ihan pientä liikettä.
Vatsalihakset on myös tosi tärkeässä asemassa, koska jos ne ei tee töitä, alavartalo ja ylävartalo heiluu erillään ja sinun on mahdoton pysyä sen liukuvan esineen päällä. Eli koko paketti tosi jäykkänä ja tiukkana ja jousituksella siellä suksen päällä. Suksimaahan työntö, suksimaahan työntö. Suksimaahan työntö, suksimaahan työntö. Nyt kun ollaan päästy harjoittelemaan sitä suksen päällä pysymistä, niin lähdetään miettimään meidän hiihtoasentoa ja nimenomaan sitä luisteluasennon V-asentoa. Ihmiset hiihtää hyvin leveässä V-asennossa, koska luisteluhiihto mielletään sellaiseksi, että se on leveässä V-asennossa. Ongelmaksi tulee se, että sinun piti olla suksen päällä, niin täältä on tosi pitkä matka lantiolla tänne toisen suksen päälle, jos sinulla on leveä V-asento. Lähdetään tällä harjoituksella miettimään, että minkä levyinen se sinun hiihtoasento voisi sinulle olla. Tehdään tämmönen rytmijuttu. Suksi auki, toinen viereen ja sitten tehdään tasatyöntä. Auki, viereen, tasatyöntä. Auki, viereen, tasatyöntä. Auki, viereen, tasatyöntä. Auki, viereen, tasatyöntä. Harjoituksessa, jos sinä avaat sitä asentoa tosi auki, eli tosi auki suksi ja toinen suksi sinne viereen, sinulle tulee kiireen tuntua. Ja se kiireen tuntu on sellainen, mikä monesti siinä meidän Vesperi-rytmissä myöskin tulee. Että minulle tulee hoppu, mien pärjää tässä rytmissä. Kokeillaan tämä sama harjoitus niin, että avaa suksea ihan tosi pikkusen vaan ja lähdetään kokeilemaan meidän keholla, että miltä tuntuu, kun meidän V-asento pysyy paljon pienempänä. Eli rytmi oli suksi auki, toinen viereen, tasatyöntä. Auki, viereen, työntö. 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 Nyt sinä varmasti löysit tunteen sinun kehosta, että jos sinä olet tosi leveässä asennossa, sinun on tosi vaikea pysyä siellä suksen kyydissä. Mutta jos sinä pidät kapeampana sen V-asennon, niin sinulle ei tule kiire ja sinulle on kivempi pysyä suksen kyydissä. Palataan siihen äskeiseen harjoitukseen, missä me tasatyönnettiin yhdellä suksella. Ja nyt sinä saisit ottaa siihen pientä V-asentoa jo mukaan ja lähdetään kokeilemaan, että miten me pystytään pystyssä. Muista taas jousitus jaloista, muista vatsalihakset tiukasti mukaan ja ihan pieniä liikkeitä vaan siinä työnnössä. Rytmi meni näin. Suksimaahan työntö, suksimaahan työntö. Suksimaahan työntö, suksimaahan työntö. Suksimaahan työntö, suksimaahan työntö. Suksimaahan työntö, suksimaahan työntö. Nyt me ollaan harjoiteltu sitä ajatusta, että onko helpompaa olla leveässä asennossa vai kapeassa asennossa. Siihen huomasit itsekin, että kapeassa asennossa sinulla ei tule siinä Vesperi-rytmissä niin kova kiire, vaan siihen pysyt rauhassa sen suksen mukana. Lähdetään ajattelemaan, että millainen potku meillä on siinä luisteluhiihdossa. Monesti me ajatellaan niin, että luisteluhiihto, ja se näyttääkin siltä, että me potkaistaan tonne sivulle kovasti. Mutta ajatus on niin, että jos mie lähden potkaisemaan sivulle, niin mie en pysy siinä suksen päällä, vaan mie lähden ikään kuin kaatumaan pois sieltä, ja silloin mun jalkalihakset ainoastaan tekee sitä potkun voimaa. Minä ajattelen sen potkun niin, että se ei ole potku laisinkaan, vaan minä lähden taas niiaamaan alaspäin, eli saan kierrevieterin jalkaa kohti lunta ja koko minun kehon paino ponnistaa minut sieltä lunta vasten toiselle sukselle. Silloin jalkalihasten sijasta minä saan myös koko kehon painon sinne puristamaan suksea lumeen. Se parantaa minun tasapainoa, mutta se tuo myös lisää voimaa siihen potkuun. Se ei vie minua niin leveeseen V-asentoon, että se suksi karkaisi sieltä alta pois, vaan minä saan pidettyä kehonpainon suoraan suksella ja sitten ponnistus toiselle jalalle, niin minulle ei tule niin paljon horjua. Lähdetään kokeilemaan tätä harjoitetta nyt kapeassa V-asennossa ajatuksena suksimaahan työntö, suksimaahan työntö. Mutta lähdetään lisäämään sinne se pieni ponnistus jalalla. Ja nyt varoitus, jos siellä ponnistat tosi hurjan kovaa, niin siellä lennät sieltä kyydistä helpommin pois ja siitä tulee taas kiireen tuntua. Eli ota ihan vähän vaan sieltä potkusta voimaan mukaan, niin et lähde horjumaan. Suksimaahan työntö, ponnistus, työntö, ponnistus, työntö, ponnistus, työntö, ponnistus, työntö, ponnistus.
Jotta sun rytmi ei katoa siinä Vasperissa, niin tosi tärkeää on miettiä nimenomaan se, että työnnön jälkeen jäädään samalle sukselle liukumaan, että sinulla ei tule hoppu tonne toiselle sukselle. Jos mie työnnän ja sit heti hoppuilen tänne toiselle sukselle, niin minulla jää ikään kuin yksi liuku sieltä käyttämättä välistä ja silloin tulee kiireen tuntua ja sähläystä sen suksen kanssa. Eli mie toivotan sinulle rauhaa sinne sukselle oloon, eli ymmärrät sen, että nyt sinä osaat jo seisoa ja puristaa sitä suksea tonne maahan, sinulla on helpompaa olla sen suksen kyydissä. Niin annan sinulle seuraavanlaisen vinkin vielä tuohon rytmitykseen. Ajatellaan silloin, kun meidän suksi tulee maahan, se on numero 1. Numero 2 on se, kun sulla tulee sauvat maahan, ja numero 3 on se, kun siellä liuut. Lähdetään kokeilemaan, miltä semmoinen ajatusleikki tuntuu. Eli 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Lähdetään vielä miettimään sitä rytmiä uudestaan. Äsken me mietittiin 1, 2, 3 rytmillä aina per puoli. Mutta nyt minä annan sulle toisenlaisen rytmiajatuksen. Lähdetään kokeilemaan, miltä se tuntuu. Minulla tulee suksi maahan, sitten minulla tulee työntö ja puristus. Työntö, puristus, työntö, puristus, työntö, puristus, työntö, puristus, työntö, puristus. Nyt me ollaan päästy siihen Vasperi-tekniikkaan hyvin kiinni sinun hiihtoasennolla ja sillä rytmityksellä. Ota tosi rauhallisia pieniä liikkeitä ja liikeratoja silloin, kun siellä lähdet harjoittelemaan ja pieniä pätkiä kerrallaan. Hiihto on just semmoista, että 1, 2, 3 liukuu menee hienosti. Sitten siellä tulee jotain siellä ladussa tai sinun asennossa, että siellä ikään kuin tipahdat vähän sieltä kyydistä ja joudut uudestaan rakentamaan sen asennon. Eli ota rauhassa aikaa sen harjoitteluun. Nyt kun me ollaan löydetty sitä tasapainoisempaa hiihtoasentoa ja hyvää rytmiä siinä Vasperissa, niin seuraava kysymys kuuluu, että mistä siellä saat siihen lisää voimaa ja vauhtia? Silloin jos meillä on työntö sellainen, että kyynärpää on ihan lähellä meidän vartaloa, eli tosi pieni asento, niin kuin nyt ollaan harjoiteltu, niin tästä siellä saat aika vähän vauhtia. Jos siellä haluat enemmän vauhtia siihen hiihtoon ja voimaa käyttää, sinun kannattaa nojata polvilla taas vähän enemmän eteenpäin ja viedä kyynärpäitä tonne eteenpäin. Älä oikaise sun käsiä turhaan, koska tonne eteenpäin käsille me ei pysty nojaamaan ja silloin meillä tulee taas jarruja päälle hiihdossa, vaan koita kauhasta sun kyynärpäillä tonne eteenpäin ja tuo myös polvia silloin eteenpäin. Tee sen verran sitä kauhaisua tonne eteenpäin, että sä pystyt tekemään sen, koska jos sä meet liian pitkälle, kehoa jännittää ja se vetäsee taas kehon painon tonne taakse jarru. Eli hiihtäminen on sellaista, että aina maaston kohdan ja sen suksen liukumisen mukaan saat vaihdella näitä sinun asentoja. Silloin kun kyynärpää ja kainalon väliin tänne tulee tilaa, sä saat vahvemman ja voimakkaamman työnnön. Täällä taas ollaan aika pienessä työnnössä. Mutta tee sen verran, että sä pysyt sen suksen kyydissä. Toinen asia, millä sinä saat vauhtia ja voimaa siihen, on se potku, eli puristus. Jos sinä puristelet vaan tolleen pikkusen puolta toiselle, saat vähän vauhtia. Mutta silloin, jos me halutaan enemmän vauhtia siihen, niin sinun kannattaa ponnistella pikkusen enemmän. Muista siinä ponnistamisessakin se ajatus, että jos siellä lataat sinne tosi paljon voimaa, niin se voi tuoda sinulle hyvän vahvan vauhdin, mutta tuottaako se sinulle sitten sen jälkeen horjumista. Eli mieti aina omassa hiihdossa, että mikä tuntuu hyvältä. Sitten kun siellä löydät ton Vasperi-hiihtotekniikan ja löydät siellä hyvän hiihtoasennon, rupeat löytää sitä tasapainoa siinä tekniikassa ja rauhallista rytmiä, niin se on monelle myös semmoinen tekniikka, millä me päästään tämmöiset loivat ylämäet ylös. Eli aina ei tarvitse vaihtaa sinne kuokka ylämäen tekniikkaa, vaan voit kokeilla tulla sillä Vasperilla myös mäkiä ylös. Tärkeintä siinä ylämäessä on nyt taas se meidän kehon painopiste. Jos se painopiste pysyy täällä takana kantapäille nojaten, niin suksi ei liiku eteenpäin. Kokeile ylämäessä, avaa näin sun jalkojen asentoa ja suksien asentoa leveälle, koska ylämäessä se on hyvinkin suotavaa ja sallittua. Ei tarvii enää pitää kapeata asentoa. Tuo sun kehon painoa lantiota eteenpäin, nojaamalla polvilla eteenpäin. Silloin sun suksi lähtee ilmaiseksi liikkumaan eteenpäin ja siellä tiedät siinä vaiheessa, kun suksi nytkähtää liikkeelle, että nyt sinä oot riittävän alhaalla ja edessä. Lähde kokeilemaan sitä asentoa ja sitten lähde siitä rakentamaan Vasperi-hiihtotekniikkaa ja kokeile, että miten sinä pääsit mäkeä ylöspäin.
Ylämäessä tärkeää oli se painopisteen vieminen tonne eteen. Monesti me nostaa meidän kehoa taas ylös ja otetaan isot kädet sinne. Ajatus on se, että mitä enemmän mie laitan voimaa nyt tähän hiihtämiseen ja mitä isompia liikeratoja mie siinä ylämäessä teen, niin sitä paremmin mie pääsen sen ylös. Tää on just päinvastoin hiihdossa, eli madalla sitä sinun asentoa, nojaat enemmän sinne suksen etuosalle. Tärkeää on nyt myös se voiman tuottaminen siinä ylämäessä. Muistat, että luisteluhiihdon potku ei suuntautunutkaan niin kovasti sinne sivulle, vaan mieluummin lähdet miettimään sitä, että sinä puristat sukseen sinne maahan. Eli sama juttu ylämäessä, mutta nyt sinä voit ottaa siihen ylämäkeen vähän lisää voimaa sieltä kehosta. Eli jos sinä haluat ylämään helpommin ylös, nojaa asennolla alas ja eteenpäin ja sen jälkeen lähde vahvemmin vielä puristamaan sillä jalalla sinne lumeen. Viimeinen asia, mikä minulle tulee mieleen vinkkinä tuohon ylämäkeen, on se, että kädet mielellään pyrkisi tuolta edestä kaukaa ottamaan oikein kunnolla voimaa ja vauhtia. Se tuo ongelmaksi sen, että kun mäki nousee sua vasten, niin yhä enemmän sun kehon paino vetäytyy tonne taaksepäin ja sulla tulee ikään kuin käsijarru siihen ylämäkeen päälle. Muista siis pitää kädetkin tosi koukussa ja nyt varsinkin tässä Vasperi-tekniikassa nyrkit lähellä naamaa, jotta siellä saat sun kehon painon taas rojautettua sinne sun kyynärpäille. Lähdetään kokeilemaan. Mieti, että saat kehonpainon kyynärpäille romahtamaan. Muista pysyä silti alhaalla, nojata vähän eteenpäin ja sitten voimaa puristaen sieltä jalasta. Tässä jaksossa opimme. Hiihto on liukumista suksella, pysy kyydissä. Hiihtoasento on eteenpäin nojaava. Pienet liikeradat helpottavat tasapainoa. Potku on suksen puristamista maahan. Muokkaa hiihtoasentoasi ladun ja suksen liuvun mukaan. Minä olen Laura, kiitos kun olit mukana. Käy testaamassa noita minun harjoitteita ja käy sen jälkeen kommentoimassa videon alle, että miten ne sinun harjoitteet sujuu. Renta. Moderni konevuokraamo.